Jopa joo. Tässä vähän riisipeltoja ihmettelen. Vielä tuo tuluva. Tuolla suunnassa on tuluva tuolla noitten peltojen takana, missä näkyy noita puita. Niin on nousu suunnassa vielä. Ei uskalla nyt tuota niin vielä kylvää tänne riisiä. Siinä voi käydä sillä lailla, että se vesi pullahtaa pian tuosta tie yli ja sitten on tuluva tälläkin puolella. Mutta nyt on hyvä aika kerätä vettä. Tuolla mulla on semmonen alue. Vanha hiekkamonttu. Se on kerätty nyt melkein täyteen vettä. Ihan täyteen sitä ei passaa ottaa, kun sitten täältä riisipellon puolelta, niin kun on saatu riisi kylvettyä, niin sieltä on päästettävä vedet pois. Muuten ne märkänee ne riisijyvät sinne peltoon. Niin tuota, piettävät tuon veenkeräysalueen pinta sen verran allaalla, että se virtaa täältä omalla painollaan putken kautta sitten vesi pois. Mutta kyllä se nyt on vaan semmonen tilanne, että ei pääse kylvämään riisiä. Tuossa on paimenpoika tuossa. Ei passaa mennä pissimään. Siellä on vesipuhveleita tuolla paimenpojan sisällä. Ne ei nyt näy tähän, kun se on niin iso se alue. Mä en tiedä, mihinkä ne on mennyt. Mutta siinä porukka hoitaa vesipuhveleita. On vähän sen näköisiä pilviä tuolta tulossa, että näinköhän myös saadaan vettä niskaan kohta. Lentokonekin pärisee jossakin. Tosiaan hyvä aika kerätä tuota vettä, kun sitä on saatavilla. Ei tarvi kun aukaisee putken tuolta, niin kerättävä kaikki mahdolliset pienetkin montut täyteen vettä. On sitten vettä, kun aletaan tekee riisiä. Se tuluva kuitenkin tuolla jossakin vaiheessa niin alkaa laskemaan, kun ne aukaisee portit tuonne Chaopajan jokeen. Ei tosi vielä, joen pinta on vielä niin korkealla, että päinvastoin ne juoksuttaa tänne tuluva-alueelle sitä vettä. Siinäkin on yksi tommonen pikkulampi, mistä riittää tuolle pienelle pellon läpärelle kerran tankata vettä. Täällä on vähän kurasta. Niin täynnä tuo lampi, että virtaa jo yli. Ton kengätkin täynnä vettä. Lähdetäänpäs nopoilemaan. Lähdetäänpäs kaahtelemaan, että miten korkealla ne tuluvavet tuolla on.
pelloilla olisi sopivasti vettä, ruveta muokkaamaan niitä riisin kasvulle, mutta odotellaan nyt vielä holliaikaa, että alkaa tuo tulvavesi laskemaan tai ainakin, että sen pinnan nousu pysähtyy. Mä en tiedä milloin ne lopettaa juoksuttamisen tuonne tulva-alueelle. Vielä, niin vielä se nousee. Muutaman sentin päivässä nousee tuo tulvavesi tuolla. Täällä tien toisella puolella, niin se on varmaan, siinä on varmaan 2,5 metriä vettä tuossa. Monta kymmentä kilometriä pitkä alue on tämä tulva-alue. Menee tästä tonne Teisiä Highwaylle asti ja Ajuttajaa asti. Ja sitten taas jatkuu siellä tien toisella puolella. Tämmöstä vallia on tänne kökösteltu päivinkonneella. Jos tuota pientä vallia ei olisi, niin se vesi olisi jo tuolla tien toisella puolella. Eli meidän riisipelloilla. Kyllä siinä on vettä hirveästi. Tuolla meillä on riisipeltoja kanssa tuolla. Tuosta menisi tie sinne, mutta eipä siinä nyt paljon ajella. Tuolla missä näkyy noita puita, niin niiden takana on meidän riisipellot. Mutta siellä on vettä niin paljon, että eipä siinä paljon riisiä viljellä. Eikä pääse edes tiellä ajelemaan. Tuosta menee tie. Siinäkin on vettä. Jos kovin paljon alkaa nousemaan vielä tää vedenpinta, niin tuota vallia on tuossa korotettava. Pysyy vedet tuolla paremmalla puolella. Joo. Mä en tämmöis kattaa tuosta siellä. Taitaa siitä just hätäiseen päästä. Vuotaa tuo valli. Niin täällä on vettä täällä tielläkin. Kyllä se nyt suurimmat vedet tuolla pitää oikealla puolella. Tämä on vähän hankalaa. Luistaa joka suunta. Tuossa on se oja, mitä pitkin normaalisti vesi tänne tulee. Mitä pitkin johdetaan vesi tonne riisipelloille, mutta nyt sieltä ei tule vettä ollenkaan, se on pistetty kiinni. Tuolla sitä on taas ihan riittävästi tuolla puolella. Se on jotakuinkin 0,5 metriä korkeammalla kuin tuo vesi kuin tää tie. Perkele, sehän vie syrjälle. Kuivemmalle puolelle päästään nyt. On täälläkin vettä kyllä tienvarret täynnä. Rotta viipottaa tossa pitkin tietä. Hyvin on kasvanut tää tie umpe. Tää on sen levyinen tie, että tässä mahtuis niinku kaksi autoa rinnakkain, mutta nyt on kasvanut niin umpe, että
ei mahu, kun jos auto tulee vastaan, niin ei mahu kyllä kaksi autoa ohittamaan toisia. Ajekaavella tahtoo kasvaa aina nää tiet umpe. Peltotiet. Siellä on Ajino takara. Firma, mikä tekee kaikkia mausteita, kuivaruokia, ja tuossa taitaa suurin tuote olla tämä aromivahvenne eli natriumglutamaatti, mitä ne tekee tuossa. On kyllä heinät kaatuu tielle. Siellä on Ukko kumirenkaan kanssa. Tuo kumirenkaalla kalastaminen, niin herkkele meinaa hattu lähteä päästä, niin otettava vähän narua tiukemmalle. Niin, tuo kumirengas kalastus on täällä aika suosittua, kun se on helppo viiä mopolle tai tuommoisella sivuvaunulla kulettaa minne vaan. Kevyyt kuletella. Kumirenkaalla vaan istuu, niin hyvä laskeskella verkkoja. Siellä jo pari ukkoa huuteli tuosta tien varresta, että olisi pitänyt mennä niiden kanssa maistelemaan laukhauta. Paikallista, kaikista halvinta viinaa mitä löytyy. Ei mikään makuelämys. Jätin tällä kertaa väliin. Siinä on paikallinen tiilitehas. Perinteistä mallia oleva tiilitehas. Tekevät noita pikkutiiliä, mitkä täällä on tosi suosittua seinämateriaaliainesta. Miten polttaa nuo tiilet noilla riisiakaanoilla, kuorma-autot tuo niitä, niin kasataan nuo tiilet semmoiseksi, että siellä on semmoisia onttoja reikiä. Riisiakaanoita ajetaan ne reijät täyteen ja altapäin lyödään tulta, niin siinä ne sitten paistuu tiiliksi. Hirveä savu tulee siitä. Joskus tänne meille asti työntää sitä kitkerää savua, mutta onneksi on semmoisella suunnalla, että aika harvo tuloa tänne päin. Tänne päin sitä savua. Sitten oltais kotona. Home sweet home. Joo, eipä päästä vielä riisintekko. Vähän polttelisi jo, että pääsis riisintekoon, mutta
Ei sille mitään voi. Ooteltava vielä jonkin aikaa ennen kuin pääsee. Mitä jätkät? Mitä jätkät, hä? Mitä jätkät? Täällä on vastaanottokomitea. Onko teillä vastaanottokomitea? On. On vastaanottokomitea täällä, niin. Isot koirat nukkuu, mutta pienet koirat ottaa vastaan, niinkö? Tää on Pai. Tää ruskea on Piku. Ja tuolla on vielä Pepu. Pepu! Pepu! Joo. Mutta eihän siinä. Tämmöstä tänään pallaillaan astialle. Se on moro.